Rakovalkea eli rakotuli on perinteinen yötuli eräretkillä, mutta nykyään se yhä useammin toimii tunnelman luojana retkeilytapahtumissa muinakin vuorokauden aikoina. Rakotulen pystyttäminen vaatii ennakkotyötä enemmän kuin tavallinen nuotio, mutta toisaalta rakotuli palaa itsenäisesti koko yön, eikä vaadi puiden lisäilyä tai muuta sellaista. Rakovalkean etuna on myös se, että nuotiosta voidaan tehdä leveä, jolloin kaikille nukkujille riittää lämpöä tasaisesti. Rakovalkean muodostavat puunrungot on kuivatettava kunnolla, jotta rakotulen saa palamaan. Puu kannattaa kaataa vähintään 2 vuotta ennen rakovalkean tekemistä. Tuoreempikin puu palaa kerran sytytettyään, mutta sen kanssa joutuu tekemään enemmän töitä tulipinnan riittävän veistelyn ja sytykkeiden kanssa. Tällä videolla näette yhden version rakovalkeasta eli rakotulesta.